No niin, tervepä terve taas kaikille. Sammest Riallu taas täällä nytten uuden FIFA 14 pakettien avauksen parissa. Ja nytten meillä on vuorossa ehkä niinku, tämä on varmaan ehkä parhain Team of the Season, mikä tässä pelissä nyt tulee näkymään. Joten kutenka huomaatte, täällä on siis, tämä on EA Sportsin itse tekemä Team of the Season, vissiin kaikista parhaimmista pelaajista. Ja siellä on siis monia ihan älyttömän hyviä pelaajia. Siellä on Courtois, Philippe Luiz, Chiellini, Benatia, Royce, Messi, Yaya Toure, Ronaldo, Ibrahimovic, Luis Suarez, Robben. Sitten penkillä meillä on siellä myöskin vaihtopelaajana. Meillä on siellä Leno, Godin, Toprak, Rodriguez, Pogba, Lewandowski, Diego Costa, Aurier, Bassa, Ramsey, Immobile ja Sturridge. Ja nyt toivon mukaan me nyt saadaan näistä joku, sillä ensinnäkin minä olen varautunut nyt tämmöisellä Borussia Dortmundin huivilla tässä nyt, että jos tämä toisi ehkä vähän lisää onnea kenties siihen, että jos saatais vaikka Lewandowski tai saatais vaikka Team of the Season Royce sieltä paketista, se kelpaisi ihan hyvin. Ja sitten meillä on myöskin täällä avattavanamme 2 kappaletta 100 000 kolikon paketteja. Joten eiköhän tästä lähtee ensimmäinen 100 000 kolikon paketti, ja nytten toivon mukaan myös saadaan jo tästä ensimmäistä saadaan se meidän Team of the Season. Okei. Okay. Anna sen pyöriä, no niin huivi, minä uskon sinun. Minä uskon, että sinä tuot minulle hyvää onnea. Ja sieltä meille paljastuu Dinatale. Dinatale on meidän paras pelaaja. Ei ole kyllä ihan se, mitä minä halusin. Mutta me saamme myöskin Zanetti, Steklenberg, Samba, Huddlestone, Gomez, Gorkov, Cigarini, Bangoura, Lodi ja sitten tietenkin Dinatale on siellä. Sitten me saadaan Lindegaard, Juanfran, Akinfi, Bender, Hernandez, Cardoso, Mandzukic, Subotic, Ogbonna, Cleverley, Fellaini, Rossi, Kabay ja Lukaku. Eli todella hyviä pelaajia kyllä saatiin sieltä, mutta ei ollut kuitenkaan ihan semmosia. Ei ollut vielä sitä ilmoittaa siis, mutta nyt meillä on vielä yksi paketti jäljellä. Minä ajan tähän sillä tavalla, nyt kun minä painan, että tämä paketti tästä avautuu, niin minä aion vetää tämän huivin minun niin silmieni eteen, että minä en näe kuka sieltä paljastuu, joten kanssa. Sit lähtee viimeinen 100 000 kolikon paketti. Ja nytten minä en näe, mitä sinä on. Vedetään se vähän tuo ylös, että se pysyy sinne. Okei, minä nyt luotan, että siitä on nyt paljastunut se pelaaja, joten nyt kun minä vedän tämän pois, niin minulle paljastuu. Okei, Pique on siinä ainakin, ja musta vähän tuntuu, että se saattaa olla meidän paras pelaaja, ellei sitten täällä ole. Ei ollut. Elikäs Pique oli meidän paras pelaaja nyt sitten näistä paketeista. Mikä on vähän kyllä, jos totta puhutaan, niin se on kyllä aikamoinen pettymys, että minä olisin kyllä odottanut näistä paketeista sille vähän parempaa. Mutta no, koska kaikkea ei voi saada, niin pitää sitten hyväksyä tämmönen. Mutta niin, tämmönen paketti avaus nyt sitten tällä kerralla. Me ei saatu yhtään tiimonta siis, mikä on kyllä aika harmi, vaikka me avattiin 200 000 kolikon pakettia, mikä on, sitä ei ihan joka päivä ei pysty tekemäänkään sillä tavalla. Mutta no, jos piditte tästä videosta, niin voitte panna sitä tykkänappia sieltä, en kuitenkaan pakota teitä siihen. Ja jos oikein paljon piditte, niin voitte sitä suosikkeihinne, sekin on ihan tosi vapaaehtoista. Mutta niin, me näemme sitten seuraavalla kerralla, joten heipä hei! Tyyppi saa tommosen etuumatka tai pääreilu. Wow.